She was living in a lonely cabin with sand by not a man. 5 years she had waited for him as long as a woman can, long as a woman can. I don't know what changed my mind, till then I was a rambling kind. Kind of love I can't explain, that I have for never came. Day, help her till the land. In the afternoon we plant seed, and the evening we held hands. Evening we held hands. Her blue eye told me everything man could want to know. It was then I realized that I would never go. I would never go. I don't know what changed my mind, till then I was a rambling guy. Kind of love that can't explain, that I had for never came. Now many years have gone by and the son has grown up tall. I became a father to him and she became my own. She became my own. I don't know what changed my mind, till then I was a rambling guy. Kind of love I can't explain, that I have for never came. That I have for never came. Kiitoksia Jyrki. Tehdäänkö jossain karaokebaarissa? Kiitos Jyrki ja seuraavaksi. Tää on vähän niinku karaokea nyt, koska niille, jotka saapuvat tänne viime hetkellä, niin voimme kertoa, että tämä meidän Ruotsinpyhtää Bluegrass Band on vähän kuin karaokeyhtye, joka tässä meidän Ruotsinpyhtää festivaalin puppausta suorittaa viimeisenä tämän meidän konserttisarjamme Häntäpäässä. Siellähän on hienoja bändejä ollut jo aikaisemmin, jotka tuosta julisteesta tuolla voi luntata. Ja mehän olemme täällä sitä varten, että te tietäisitte siitä, että Ruotsinpyhtään Bluegrass-festivaali on 8. päivä kesäkuuta. Menikö oikein? On. Lauantai alkaa jo perjantaina, siellä illalla iltakonsertti ja sitten lauantaina koko päivä. Niin sanotusti aamusta alkaen, koska muusikon aamuhan alkaa korkeintaan 12. Ja siitä iltamyöhäiseen ja sen jälkeen vielä sunnuntaina kirkkokonsertti. Tulkaa ihmeessä sinne, kyllä se kannattaa.